Niin, kuten sanottu, niin Tampereen tai Hörmitti Tampere tapahtuman järjestäjäporukkaan kuuluva Jani Salminen, alias Jamppa Salminen, on meikäläisellä täällä langan päässä. Tervetuloa, Jani. Joo, kiitos, kiitos. Lauantaina se pärähtää vihdoin. Millä fiiliksillä? Ihan hyvällä fiiliksillä ja odottavaisilla tunnelmilla. Itse asiassa tulisi paljon porukkaa. No niin, kyllä, porukkaa kyllä. Paikalla. Kyllä, kyllä. Sinne on ollut aikamoinen toi ennakkoilmoittautuminen, mitä nähnyt noita ryhmiä ja mitä kuhinaa täällä Tampereella on käynyt siitä, niin kuulin ensimmäistä kertaa itse asiassa viime viikon loppuna, kuulin tuolla ihan siis Ukkonoassa jonkun puhuvan ihan ohimennen siitä. Oho, okei. Okay. Tota, siellä on niin kuin ihan, no sanotaanko, että siellä on viidakkorumpu kirinyt. Se on hieno homma. Mites kuinka kauan teillä, tai lähdetään ihan ensin siitä, että kuinka paljon teillä on järjestäjiä tässä mukana taustalla? Eli mun lisäksi löytyy 4 aktiivista ja muutama muu on sitten hoitanut jotakin palkintoa ja tuommoista paikalla. Juin. Mutta ei ole sillä muuten pystynyt osallistumaan eikä todennäköisesti pysty osallistumaan mitenkään. Niin aivan, kyllä kyllä. Mm. Kuinka kauan teillä on valmistelua tässä taustalla? Ollaan me tätä puuhasteltu jo toista kuukautta pitkällä. Niin aivan, eli ei mikään hetken mielijohde. Ei, että kyllä mietittiin jo ihan tuossa silloin, kun Tampere vapottajaryhmä laitettiin pystyyn, ja silloin kun se laitettiin pystyyn, niin se oli niinku periaatteessa juuri tämän miitin pohjalta. Että... Niin aivan, kyllä, kyllä. Miten teidät on otettu vastaan, koska te olette kuitenkin ensimmäinen varsinainen tämmöinen vähäkään isompi tapahtuma Tampereella, ja Tampereelle on kaivattu, ja Tampereella on ollut noita pienempiä, on ollut muun muassa tuolla Huurupiilossa ja näin poispäin, mutta siitäkin on jo 2 vuotta vai jopa 3 vuotta. Miten teidät on otettu vastaan? No oikeastaan aika hyvin, että tämä paikka nyt, mihinkä me mennään, niin kun siitä oli, tai mä kävin itse asiassa ihan asiakkaana, siellä otin puheeksi, niin se oli niin kuin heti mukana se. Niin, aivan. Kyllä. Ja sitten kun tästä ruvettiin puhumaan ihan yleisesti, että järjestetään tämmöinen, niin kyllähän niin kuin ihmiset aivan liekeissä oli, että hieno homma. Niin just, kyllä, kyllä. Ja itsekin täytyy sanoa, että itsekin on kyllä, vaikka tässä on Vapefest-touhut ja kaikki muut tämmöiset, vähän aikaa sitten oli Mikkeli-höyryä ja tässä tulee vähän väliä tulee niin kuin siinä ominaisuudessa, missä meikäläinenkin on, niin tulee tietoon näitä paikkakuntakohtaisia miittejä ja isompia tapahtumia. Mutta se, että nyt se on kotikaupungissa, jes, vihdoin. Aivan. Niin, miten Vikkulan porukka, siis tapahtumahan tulee olemaan keskustorilla Bar Vikkulassa, ja Vikkula vetää, muistuta jos nyt, tai korjaa jos on ihan täysin hakoteilla, mutta mun muistaakseni sinne menee noin 150. Sen verran joo, ravintoloitsija ilmoitti mulle kans paikkoja, että on. Joo, aivan. Niin, hän oli silloin myötämielinen, että sen takia se nyt on 2-6, että se on niin kuin vain ja ainoastaan höyryttelijöille sen ajan. Aivan, aivan. Ja sisällä tietysti niin kuin kuuluukin saa höyryttää, mutta sitten kello 6 jälkeen illalla sinne lasketaan muutakin yleisöä sisään, ja silloin niin kuin höyryttely ravintoloitsijan puolesta on, niin kuin, että ei enää höyrytellä sisällä. Joo, aivan, aivan. Kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. No se on ihan hyvin siis fiksusti järjestetty kuitenkin noin pieneen paikkaan siinä mielessä, että selkeät rajat ja sitten selkeät parametrit, minkä puitteissa toimitaan. Mites, kun lähditte mainostamaan, niin mites yhteistyökumppaneita esimerkiksi? No totta kai Vapers tietenkin oli ihan ensimmäisenä, että totta kai me ollaan paikallaan. Ja meitä tulee itse asiassa tulee aika hyvin porukkaa tulee sinne. Mutta mites kauppiaat esimerkiksi, onko teillä yhteistyötä sieltä suunnalta? Paikallinen Höyrypää tai Kangasalta, mutta onhan se nyt paikallinen totta kai Pirkanmaalta. Niin se on mukana siinä. Starin höyryt on mukana, Happy Juice on mukana, ja oliko Vaperesepteiltä tai jostain oli vielä mukana. Niin, no Marko on aina mukana joka paikassa. Joo. Kauppiselle terveisiä, Marko on helvetin hyvä tyyppi. Mites onko tullut sitten kun lähditte, niin kun teillä oli paikka varmistunut ja näin poispäin, niin mites ohjelman puolesta? Oletteko te järjestämässä varsinaista Kyllä. ohjelmaa? On, joo, ja tavanomasta poikkeavaa ohjelmaa. Muun muassa siinä, että meillä on Cloud Chasing -kilpailu, niin kuin yleensä tapana on ollut, mutta tällä kertaa on sillain, että siellä on releelle ja mekaaniselle oma. Aivan, kyllä, kyllä. Ja sitten on koilinkääntökilpailu. Okei.
Eli tota, rakenneltaviin tankkeihin, kun tuolla on tuota, niin Facebookissa ihmiset paukutellut henkseleitä minuutista ja tuommoitteista, niin nyt katsotaan sitten, että onko se se minuutti. Niin, aivan. Toi on aika hyvä. Totte varmaan ensimmäiset, jotka tekee ylipäätään tässä maassa säädeltäville tai siis reguloiduille bokseille. Joo, ajateltiin sitä, kun ei oltu aivan varmaa, ja mitä tuossa Tampereen ryhmässäkin on vapottajia, niin ei kuitenkaan hirveän moni mekaanisia käytä. Niin. Että tota, ajateltiin sitten, että jos heillekin suotaisi mahdollisuus. Okei, tämä on aika... Miten tuollaista lähtee rakentamaan? Miten tuollaista lähtee niin kuin siis ylipäätään tuomaroimaan? Se on varmaan aivan sitä, se on itse asiassa ainoa, miten me sitä ei olla vielä mietitty, mutta tota, varmaan aivan samaan tyyliin, että yleisö äänestää sitten, että keneltä ne isommat pilvet tulee niin, kovalla niin. Äänellä. Niin, aivan, kyllä. Tota, mites muita tota, onko Vikkula esimerkiksi tullut vastaan sitten tuossa tota, juomien hinnoissa tai muuta tällainen, kun kysytään ihan siis, tietenkään näihin ei tarvitse vastata sanan tarkasti eikä sentilleen, mutta esimerkiksi tuo kustannuspolitiikka, miten Tampereella esimerkiksi nyt juurikin Vikkula, niin miten suhtautuu hintapoliittisesti meihin höyryäjiin? Se suhtautuu, eli hinnat on aivan sama kuin mitä se olisi aukiolla aikana, mutta elinehto oli se, että me saatiin sinne se tilaisuus, niin sen tilaisuus ei varsinaisesti maksanut meille yhtään mitään, että tota, heidän toimivuus vaan olisi, että alkoholi virtaa sillä suhteellisen niin, paljon. Aivan, kyllä. Se on, no joo, no, mutta se on toisaalta, he on elinkeinoharjoittajia ja vielä soittoruokalla ja näin poispäin. Kyllä. Miten sitten, tota, onko, no totta kai teillä on varmaan jatkoa jo suunniteltu, vaikka ensimmäisiä on pidettykään. Joo, sen verran on jatkoa, että tota noin, niin toivottavasti, ei ole mitään siis varsinaista jatkopaikkaa, mutta tota noin, Tampereellahan on, mitä nyt sä tietojakin kattelin, niin aurinkoinen päivä totta kai lauantaina, kun on tämmöinen miittekin. Niin... Kyllä. Joo, terasseille. Aivan, terasseille. Ja Hämeenkatuhan on oivallista paikkaa, varsinkin jos tulee vähänkään kauempaa, niin Tampere on todella mukava paikka. Meillekin tulee tosiaan itse höyrykeisari Niska on tulossa mukaan ja tuo omia nesteitään sinne. Ja tuota, eräluodon Samista, eli Koniista, mä en ole vielä varma, pääseekö mukaan. Olisi totta kai hienoa, jos pääsee mukaan, mutta sitten meidän muuta porukkaa. Marko ja Marsu, Jurkka. Sagi ja näin poispäin, niin siellä tulee olemaan meidän niin kuin ydinryhmää tulee olemaan aika paljon kuitenkin mukana. Ja. Taisi katketa. Joo, mulla soi puhelin. Tämä on tämä omenatuote vähän erikoinen. No niin, okei, eli se heittää sen katki. Joo, niin sanoin tuossa, no kuuntelijat varmasti nappas, mutta se, että meidän porukasta niin aika paljon rupeaa, tai tulee olemaan ydinryhmää myöskin siellä. Muun muassa höyrykeisari alias Niska tulee olemaan siellä omien uusien tuotteiden kanssa. Kyllä. Että maisteluun pääsee siitä sitten. Miten se, no, mennään sitten ihan näihin, mitä höyrykästissä normaalisti kyselisin. Eli kuinka kauan sä poltit, mitä sä poltit ja tota, mikä sai siirtymään höyryttelyyn? Lähdetään niillä siitä järjestyksestä. No tota, aloitin sinä joskus 13-vuotiaana ja täytän 39 tänä vuonna. Kyllä. Ja tota, mä oon nyt sillä vaihtelevasti tuossa joku 4 vuotta höyrytellyt, mutta niinku yhtäjaksoisesti nyt tota, 1,5 vuotta. Niin, aivan, kyllä. Et tota, en mä tiedä, se lähti vähän niinku kavereiden kautta. Niin, aivan, kyllä. Niinku useimmiten tää niinku menee viidakorumpu hommalla tosiaan. No mites tota, mitkä oli ensimmäiset merkit, että huomasit, että tota, höyryttely niinku on parempi kuin tupakointi? Hapenottokyky siis selkeästi. Niin. Että mä tuota fyysistä rakennustyötä ja telineillä ja tuolla heiluskelen, niin huomasin, että ei enää hengästykään siinä kolmannen telinetason kohdalla. Aivan. Sehän se on se yleisin, mikä siinä paranee, on juuri. Oo. Tai ensimmäinen. Ja sitten unen laatu. Niin, aivan. Se on parantunut unen laatu. Kuorsaaminen loppunut. No niin. Vielä kun itse pääsis siitä eroon. Partnerit sanoi, että ei riitä pelttarit saatana enää, mutta no, nämä on näitä järjestelykysymyksiä. Mites tota, kuinka paljon sä poltit? Menikö päivässä aski 2-15? No jos aski tupakkaa oikein, niin kyllä se melkein pari askia meni, mutta sätkiähän mä tossa polttelin aika niin, pitkään. Aivan, kyllä. Kyllä. Eli sultakin kokemusta löytyy siis tosta, kuitenkin tosta tota,
sekä tupakointiuraa että sitten höyryttelyä siinä taustalla. Tai no, höyryttelyuraa jo löytyy. Kyllä. Miten sä oot huomannut tamperelaisia höyryttelijöitä, niin mä oon huomannut ainakin itse sen, että siis tää skene kasvaa koko ajan, mutta miten sä, onko sä huomannut itse, että lähipiiristä esimerkiksi niin on tullut lisää höyryttelijöitä ylipäätään? Joo, kaveripiiristä on ja munkin kautta on jokunen siihen hommaan lähtenyt ja ihan yleisesti katukuvassa tuolla kun kulkee, niin aika useilla siellä modikädessä on, kun ne kulkee. Niin on, kyllä. Tuossa oli viime viikonloppuna, täytyy sen verran semmoinen hauska pieni anekdootti kertoa, että viime viikonloppuna olin kantapaikassani Ukkonoassa, tietenkään nyt ei saisi mainostaa, mutta Noa vaan on helvetin hyvä paikka. Olin siellä ja siinä tulee semmoinen tosi, siis hennon kokoinen tytär, mitä hän olisi ikään 25 ja 30 välillä noin suurin piirtein ollut. Ja mä olin höyryillä siinä, mä olin suboksini kanssa olin siinä ja vetelin höyryjä ja sitten yhtäkkiä huomasin, että hetkonen, toi modi loistaa pohjasta, se oli RDNA kädessä ja Nautilus. Oho. Vapor Shark ja Nautilus oli ja mä kysyin, että kuinka kauan sulla on ollut toi, että no kohta puoli vuotta jo, ja tää on niinku kasvanut käteen kiinni. Jaha, kuinka kauan sä oot höyrynyt, no se on nyt se vuoden verran tulee kuulemma täyteen. Ja hän meni vielä aika korkeilla niksapitoisuuksilla kuitenkin, mutta se, että baarityöntekijä ja poltti noin 4 askia päivässä. Oho. Ja viimeiseen vuoteen ei ole tullut vedettyä ainuttakaan, eli sekin niin kuin puhuu aika isoa kieltä. Kyllä, kyllä. Ja toikin justiin noissa niksapitoisuuksissa. Niin no sen verran, täytyy vetää teikäläisen myöskin, millä niksoilla sä meet nykyään ja mikä on sun luottolaite? Niksat on 3 tai 4 ja kyllä tässä niin kuin käteen on kasvanut sirkkelin 100+. Ja siinä on tällä hetkellä Heraklessen se nokassa 03 auto päällä. No niin, just. Kyllä. Kyllä. Ja nyt on kovaa tulossa. Jo mä sain Tampereen vapottajilta, kun on siinä touhannut kaikkea ja auttanut niin tulevia ja muita, niin mä sain tämmöisen SMV-motsin tekemän 001-sarjanumerolla niin just Dual Paralleler puuboksi. Okei. Tämä on aivan järkyttävän hyvä. Okei. Täytyy päästä pällistelemään lauantaina. Kyllä tulee lauantaina mukaan ehdottomasti. No niin, kyllä. Mites tuosta tapahtumasta mulla tuli semmoinen kysymys mieleen, että onko, tai ootko sä tietoinen, että onko esimerkiksi tuolta Vikkulasta, onko sieltä lähtenyt sitten taas niin kuin sana leviämään näiden muiden baarien ja ravintoloiden soittoruokaloiden keskuudessa, että mehän tuodaan aika paljon rahaa heille kuitenkin. Ei ole tästä asiasta mitään käsitystä, että aivan. Mutta aion kyllä kysyä lauantaina, että onko mainostama. Aivan. Koska mun käsityksen mukaan ravintoloitsija itse tulee silloin avaan ovet sinne ja niin. Tulee itse myymään. Kyllä. Joka sekin on jo hemmetin hyvää mainosta siinä mielessä paikalle. Kävittekö te montakin eri paikkaa ennen kuin Vikkulaan päädyitte? Vai oliko se suoraan saman tien Vikkula? Ei itse asiassa ei ollut, että alun perin ehdotti mikähän tuo Kaukajärvellä nyt Koljatti vai mikä siellä. Sitten se mietittiin, että no okei, se on sillain sivussa, että ulkopaikkakuntalainen kun tulee, niin se vaatii jonkinnäköisiä voimisteluliikkeitä, että pääsee ylipäätänsä kaupungin laidalla. Niin, aivan. Kyllä. Ja Hervannan varjopaari oli yksi vaihtoehto, mutta sama homma, että sivussa. No sitten mä kysyin tuosta Rotvallista, tosin pieni paikka, mutta onhan heillä terassia tollaan, niin se oli vähän niin ja näin, että ei he oikein tiedä. Ja niin just, kyllä. Sitten se vaan tuli siinä South Park-festareiden aikaan, kävin Vikkulassa ja ohimennen kysäsin, niin siitä se sitten lohkesi. Ja päätettiin, että ei me ruveta niinku enempää tämän asian suhteen, että se on hyvä paikka. Niin, että niinku paskaaks tässä, että kun niin. Löydetty jo, aivan. Kerro nopeasti kuuntelijoille, kun kuitenkin kuuntelijoita löytyy ympäri Suomea, jos tulevat Tampereelle, niin mikä on yksinkertaisin keino löytää Vikkulaan? Yksinkertaisin keino varmaan junalla, jos tulee, niin kävelee rautatieaseman
pääovista ulos ja kävelee suoraan Hämeenkatua keskustorille. Ja kun törmää siinä kulmalla vanhaan McDonald'siin, niin siitä Mäkin kulmalta vasemmalle 20 metriä ja kellariin sun siinä. Näin, kyllä. Ja linja-autoasemalta melkein samat sävelet, että kun Hämeenkadulle löytää Hämeenpuistoon, niin se on sama ohi. Niin just, aivan. Toisesta päästä Hämeenkatua vaan, eikä muuta. Meillähän on siinä, siinä Miitin sivulla, niin siinähän on kyllä, mun käsittääkseni Tomi laittoi sinne jonkunnäköisiä karttoja. Mä voisin laittaa tuosta, mä etin tuolta Facebookista sen linkin, mä laitan tuohon Irkin chattiin sen linkin tuosta noin ja tuosta. Milom kysyy, että onko parkkipaikkoja? Mites siinä nykyisellään, no Nalkalantori on varmaan siinä alempana taas sitten, mutta... Siinähän on vieressä Hämpin parkki, eli parkkitalo oikein. Sitten on Anttila ja Sokos. Niin aivan, kyllä. Järkevimmät ehkä, jos joutuu pidemmän aikaa pitämään kuin kadunposkensa. Luulisin ainakin, että on edullisempi. Aivan, kyllä. Hämppi nyt on taas toisaalta, se on turvallinen siinä mielessä, että se on maan alla ja no, hinta on sen mukana. Niin, aivan. Se on taas, mutta sehän tulee siihen keskustorin alle suoraan, että ei tarvitse kauhean kauas sitten jättää. Mites jatkoklubeja? 2-6 kuitenkin, olihan se 2-6, eikö? Kyllä, joo. Mites jatkopaikkoja sitten? Siirrytäänkö me perustamperelaisesti, siirrytäänkö Koskenrantaan pussikarjoille vai miten siitä eteenpäin? Niin, Tomin kanssa tämä vähän vitsailtiin tätä hommaa, että kun vaatii järjestyksen valvonnan kuitenkin, ja minä Henkko toimin järjestyksen valvojana siellä niin. Ovella, eli meillähän on ollut siinä se, että sisään ei pääse muuta kuin modi kädessä. Kyllä. Jos ei ole tuttu naama. Niin. Ja sitten sitä vitsailtiin. Mä sanoin, että sitten jos mä niin kuin vauhtiin haluan päästä, niin Tomppa sanoi, että ei siinä mennään pussikarjalle. Johonkin, mutta ei. Siis mulla just tuli se puhelu tuossa, mikä katkaistaan sitten, niin. Oli puhetta siitä, että mikä se, siinähän on siinä Koskenrannassa on se yksi iso terassi siinä palolaitoksen lähellä. Eli mä nyt heti en muista sen. Tammerin terassi. Ja sitten on Jack the Rooster. Tammerin Roosteri nimenomaan. Joo, kyllä. Siinähän on valtavan iso terassi, taikka sitten, mikä on ihan Tullin torilla, lähellä rautatieasemaa. Passioni. Niin. Passioni. Joo, kyllä. Eli jos kun kerran on luvattu, että on lämmintä ja muuta, niin eikö mun mielestä semmoinen olisi ihan hyvä, että ketä haluaa, niin mennään yhdessä istuun terassille. Kyllä. Tutustuu ja näin on. Ja siis... Niille ulkopaikkakuntalaisille, jotka kuuntelee nyt, niin ei Tampereelta terassit lopu. Ei todellakaan. Pelkästään Hämeenkadulla ja Itsenäisyyden kadulla ja Hämeen puistossa on muistaakseni 260 erilaista soittoruokalaa ja niillä on melkein jokaisella terassia, että kyllä sieltä löytyy vähän jokaiselle jotain. Joo. Näin on. Mites mainosla, nyt saat vapaasti, ihan siis suoraan ryyhkeästi jopa mainostaa tapahtumaa. Areena on sun. Okei, eli siis tosiaan Tampereella nyt järjestetään tämmöinen, mikä on ilmeisesti, kuulin justiin, isoin tällä hetkellä. Kyllä. 2 vuoteen ei ole vissiin ollut mitään. Niin, jos ei mitään muuta syytä ole tulla paikalle, niin kuitenkin kaikkien osallistujien kesken arvo taas Snowwolf 200-wattinen modi. Aivan. Eli ovella jaetaan lappu, mihinkä laitetaan nimi ja se vedetään hatusta sitten. No niin. Ja muuten kannattaa tulla. No niin, ja näin totta kai meikäläinen vetää kotiinpäin ja meikäläinen vetää höyryskeneen päin, mutta siis ehdottomasti nyt vihdoin kun Tampereella on todellakin tämmöinen isompi tapahtuma, niin ehdottomasti. Ja omasta puolestani haluan sanoa, että no Vapersin porukka siellä tulee joka tapauksessa olemaan, muun muassa minä, että niin kuin, jos haluaa meikäläistä päästä tapaamaan, niin nyt on se mahdollisuus ennen vapefestejä ja että ylipäätään Tampereella järjestetään, niin tämä on hemmetin hieno homma. Iso kiitos meiltä, siis Vapersilta, ja iso kiitos meikäläiseltä sinne teidän puoleen. Sen verran pitää muuten vielä jäi sanomatta, että niin kun juuri toi Happy Juise, Stadihöyry ja sitten, olikohan nyt sitten, ei kun se taisi tulla Höyrypään muuten vaan sinne edustaan, mutta Stadihöyry ja Happy Juise, niin heillä on myyntipöydät siellä.
Loistavaa, loistavaa. Eli muistatte siis käteistä mukaan. Käteistä mukaan, ja siinähän on, kun rappuset nousee baarista ylös, niin välittömästi automaatti. Niin aivan, se on siinä ellarin automaattia. Mm. Kyllä, aivan. Kyllä, kyllä. Näin, hei, odotetaan lauantaita. Kyllä, odotellaan ihan lauantaita. Liekeissä jo. Kyllä, ja hei, silloin vähemmän virallista, niin onko sulla loma vai jatkuuko puurtaminen vielä tämän viikon? Nyt on työpäivä jo päättynyt ja tuossa saunaan olin menossa, mutta kun katsoin Facebookista, että tämmöinen, mä tämän voi hoitaa. niin, kyllä, kyllä. Kyllä, kyllä. Mutta lomat on niin sanotusti lusittu. Joo, aivan. Mä yritän, rankkaahan tää on, mutta mä yritän vielä kärvistellä tässä muutaman päivän lomaa itse. Niin, mutta ei siinä mitään. Hei, kiitoksia Jani, ja me nähdään, ihan takuu varmasti me nähdään Bar Vikkulassa, nähdään silloin lauantaina, ja kertaas nyt vielä, että moneltako missä ja kuinka sinne elikkä kello 14, keskustori Bar Vikkula, ja loppuu kello 18. Ja näin. Se on aivan keskustorin McDonaldsin vieressä alarantaan päin 20 metriä ja rapuset alas. No niin, loistavaa. Mä epäilen, että siitä oveltakin nousee höyry kadulle, kun mä sinä. Joo, ja siellä on toi niska pääsee, että on sen kadunsa kanssa pääsee tai Dimitrin kanssa pääsee puhaltamaan niitä muutamia höyryjä siinä. Sieltä saattaa tulla semmoinen imelä tupakin tuoksu, kun hän vetää omia litkujaan siellä. Niin. No aivan, ja niska lupasi tuoda mullekin muuten jotain. Jos... Juu, siellä tulee olemaan, niska tulee olemaan omien litkujensa kanssa myöskin siellä. Aivan, ja sitten muuten oli, mä en ole varmaan tuon Jarno Saimajan, sen piti ainakin tuoda sinne maisteluun nesteitä, mutta siellä on siis muittenkin. Okay. Siellä on unohdin sanoa, siellä on Skaalikvitsiltä, niin Rock Rockia, Moonista, Route 66 ja Pony maistelussa. Mahtavaa. Että jos siis... niitä ei ole päässyt maksamaan, niin siinä maistelee, niin siinä on sitten myös yksi hyvä syy tulla paikalle. Niinpä. Mitä pitää tulijoilla olla mukana? Jonkunnäköinen dripperi ja vähän pumpulia todennäköisesti, ainakin. Joo, kyllä. Me ollaan yritetään järjestää joku akkuparkki sinne, eli me otetaan latureita mukaan sinne. Okei. Ja kyllä mä luulen, että meitä löytyy myös mukaan sinne jotain cotton baconia ja tämmöistä, että jos nyt joltain unohtuu, niin kyllä siellä aina pystyy setupi tekemään. Aivan. Ja... Mutta pääsääntöisesti tietysti, jos muistaa ottaa itse mukaan, niin sehän on ihan plussa. Niin, aivan. Ja niille ulkopaikkakuntalaisille, jotka tulee, niin muistakaa, että tuutte Tampereelle. Manse on rento. Ja täällä on rento. Kyllä. Täällä ei tarvitse pingottaa yhtään mitään. Mm. Hei, kiitoksia Jani, ja me jäämme odottamaan lauantaita, jolloin sinä ja minä nähdään, ja toivottavasti nähdään paljon muutakin Tampereen vapottajien porukkaa, ja kiitoksia tästä, että ehdit näin lyhyellä varoitusajalla ehdit tähän lähetykseen. No, mä ajattelin, että jo on pakko ehtiä, kun ei kukaan muukaan ehdi. Niin, aivan. No, ei, kun siis onhan tämä nyt hyvä sillä, että saa On, totta kai. Tätäkin siis kautta. Aivan, ja mainostuksen merkeissä tosiaan. Ja tosiaan, että meitä tulee olemaan sitten myöskin Vapersin porukkaa tulee olemaan siellä, niin, eiköhän tehdä näistä hyvät pippalot. Näin tehdä. Jees, hyvä. Kiitoksia sulle, Jani. Kiitos. Jeps, kiitos. Moi.